Oikein paljon tervetuloa taas jälleen kerran uuden videon pariin. Tänään olisi tarkoitus vaihtaa Audiin jännitän säädin kautta laturi ja auto, mihin mä tämän vaihdan, on Audi TT Quattro-malli vuodelta 1999. Ja mulla meni tähän projektiin 2 päivää. Ja jos mä olisin välttänyt yhden virheen, niin tämän projektiin olisi mennyt noin 30 minuuttia. Mä sainkin tähän 1,5 päivää itsellä menemään, joten ehdottomasti suosittelen katsomaan tämän videon. Jos haluat itse ohittaa tämän erittäin tuskallisen vaiheen hieman helpommalla, ja mä voin kertoa tässä videon alussa, että mikä tää juttu oli. Elikkä jos haluaa vaihtaa jännitteen säätäjän, irta suosiolla koko laturi, äläkä pelkkää sitä murikkaa sieltä. Se on mun pro-tippi. Mutta nyt itse videon pariin. Ensimmäisenä tosiaan lähdetään siitä liikkeelle, kun sähköosia käsitellään tänään, niin otetaan akku irti. Tosiaan täällä sitä ollaan konehuoneen ääressä ja ensimmäisenä lähdetään irrottelemaan tästä näitä muovipaloja. Mä en oo siis ikinä tehnyt tätä hommaa, enkä siis mitään muutakaan, mutta tänne ei kuulemma pitäisi olla vaikeeta. Eli tosiaan ensimmäisenä lähdetään irrottamaan täältä tätä muovista suojaa. Täällä tosiaan mun autossa on 8-milliset pultit. Mä näin, että jossain olisi joku ruuvi. Täältä tosiaan räikällä sitten lähdetään irrottamaan. Seuraavaksi me irrotetaan tästä tää metallipala. Se on täältä kiinni kahdella pultilla. Tällainen 5-millinen näyttää sopivan oikein hyvin. Sitten tää levy on nyt irti. Tää levy on nyt kiinni vielä tässä öljytikussa. Eli tuossa on tommonen klipsu, että se pitää tätä niin kuin pitää vetää periaatteessa ylöspäin. Noin. Tässä Quattro-mallissa tähän näköjään tulee näitä johtoja vähän enemmän, niin käännetään tää levy ehkä vaan tästä tohon sivuun, eikä oteta sitä ihan kokonaan irti. Tuolla me nyt sitten nähdään tää meidän jännitteen säätäjä, sekä laturi eli laturi ja jännitteen säätäjä. Ja tässä jännitteen säätäjässä on nyt sitten yksi liitin, joka pitää saada irti. Ja se on tosiaan tämä liitin tässä näin. Elikkä klipsua vedetään niin kuin tänne mun käteen päin peukalolla ja sit vaan vedetään tää liitin pois. Sitten seuraavaksi tässä jännitteen säätäjän päällä on tämmönen pieni suoja. Ja tuossa on tommonen muovinen ihme tappi, joka pitäisi sitten vetää pois. Et se on vaan vetämällä pitäisi jollakin sieltä saada irti. Mä nyt ajattelin, että jos se pihdeillä lähtis. No vähän mahtuu talttapää tänne alle, niin sillä sen näköjään sai vedettyä pois. Eli tällainen suoja vaan tossa 13-millisen pultin päällä. Joo, toi on tosiaan 13-millinen. Ja se voitais tosta seuraavaksi irratella. Tosiaan tähän pulttiin menee sitten tää johto, jonka saa vetää siitä pois. Ja näyttää siltä, että ton johdon takana olisi vielä toinen pultti, joka täytyy kans irrottaa.
toinen pultti löytyy niinku ton alta. Mä en niinku itekään näe sitä, mutta mä niinku tunnen, että siellä semmonen jonkinlainen tappi on ja mahdollisesti tuntuu, että siinä joku pulttikin on. Varmaan sekin samanlainen 13 millinen. Sen kun irrottaa, niin luultavasti tän suojan pitäisi tästä nyt sitten lähteä ton jännitteen säätyminen edestä pois. Tähän toiseen pulttiin tosiaan jouduttiin käyttämään 14 millistä räikkää ja se on tosiaan, oli näinkin ohut, että ei ollut mikään helppo tapaus tää. Ahaa, sieltä löytyy vielä yksi pultti. Kamera nyt vähän heikosti saadaan näkyviin, mutta tuolla on vielä tommonen syvennys tuolla mustan tuos noin tuossa mun sormenpään kohdalla. Tuolla noin, on tuollainen syvennys. Sieltä vielä löytyy jonkun kokoinen pultti. Olisikohan se sitten semmonen 13 millinen. Me ollaan nyt täällä Audin konehuoneessa ja meikäläinen on tosiaan kamppaillut täällä ton pelkän jännitteen säätän irrottamisessa semmoset 1,5 päivää ja tullut siihen tulokseen, että kaikista helpoin tapa on irrottaa toi laturi suoraan. Eli tuolla on yksi semmonen ruuvi, jota ei oikein näin tuo laturi kiinni asti tuolla saa, jonka takia me sitä joudutaan purkaa tää niin, että me saadaan tuo laturi tuolta pois. Ja lähdetään siitä, että irrotetaan tämä muovin palanen täältä. Se on tuolta yhdellä pultilla kiinni. Sitten seuraavaksi irrotellaan tämä muoviläpyskä. Tää saadaan irti 7-millisillä hylsyillä. Sitten tää letku tosiaan tästä irrotellaan, että saadaan tänne vähän tilaa, eli tuolta lähdetään irrottelemaan toi pultti sekä toi pultti. Ne on 13 millisiä. Sitten seuraavaksi täältä tämä lemmari auki. Sitten seuraavaksi me irrotetaan tämä pönikkä täältä tuolta alhaalta. Sieltä niin löytyy itse asiassa 10 millinen on tää pultti täällä. Tosiaan sitten tää nouseekin täältä vaan vetämällä. Tässä on muutamia johtoja ja letkuja, mutta siirretään tää vaan tähän sivuun jotenkin nätisti. Työnnellään tää letku tonne jonnekin sivuun kans piiloon. Tuossa tosiaan menee tässä laturin hihna ja tuosta noin tällä 15 millin jakoavaimella otan tosta kiinni ja vedetään itteenpäin, jolloin toi hihna saadaan löysälle. Eli tosiaan vedetään tästä näin ja samalla kun se on löysällä, niin irrotetaan toi hihna. Sitten kun tää hihna on saatu täältä irrotettua, niin tässä on vielä tämmönen pala kahdella pultilla kiinni. Se on täällä edes tän kiristäjän edes, niin se pitää ensin irrottaa ja sit sieltä tuolta välistä tulee ainakin yksi pultti ja sitten ja toinen pultti on jossain, mä en vielä tiedä missä. Laturin edestä on tosiaan nyt kaikki hilppeet pois, niin täältä löytyy sitten yksi pultti ja kameraa nyt ei näin, mutta tuolta suoraan alaspäin niin löytyy laturin toinen pultti, eli toi laturi on niinku kahdella pultilla kiinni ja ne täytyy seuraavaksi sitten irrotella. Ne on todennäköisesti kans noita 13 millisiä, kyllä. Tosiaan meidän laturi on nyt irti ja mitä mun täytyy tehdä tähän, niin on vaihtaa pelkkä jännitteen säätäjä. Mä saan sen tästä vaihdettua ilman näitä letkuja irrottamalla. Mä saan sen tossa irti tossa tilassa. Mutta jos te haluatte koko laturi vaihtaa tai teidän tarvii koko laturi vaihtaa,
niin se tästä helpoiten tulee niin kuin pois, mutta näitä letkuja teidän täytyy saada pois tosta tieltä, mutta siitä se kyllä tulee, jos niiksensä. Elikkä tässä oli tosiaan ne puutet, mitkä me saatiin jo irti tässä ja tässä. Ja ruuveja tosta suojuksesta löytyy vielä tosiaan tuosta kohtaa. Ja koitetaan nyt tällä Philipsin kakkosella tätä sitten saada täällä räikenkään auki vaikka. Tosiaan ruuvi saadaan irti. Ite vedin tähän poralla tonne reunaan pienen loven, että sain siitä vähän paremmin väännettyä, kun sain tän ruuvin ite pilalle. Mutta tosiaan sitten tuolla samalla kärjellä täältä löytyy vielä parisen kappaletta ruuveja tästä laturista. Elikkä siinä on yksi. Siinä on toinen. Ja näköjään tuossa on vielä tommonen pieni kolmas ruuvi ilmeisesti. Ja näin meidän jännitesäädin on irrotettu. Tosiaan se oli uusi päivä, uudet kujet, niin kuin Juhis Racing tässä vaiheessa sanois. Ja meikäläinen on nyt käynyt sitten hakemassa tähän uuden jännitteen säätäjän. Se tosiaan löytyy tällaisesta Powermaxin laatikosta. Ja tässä on meidän uusi jännitteen säätäjä. Ja tässä on tosiaan tämmönen suoja, jonka josta alta löytyy nämä jutut. Mä en edes tiedä mitä nää niin kuin on, mutta ne on jotain. Ja tässä nyt nähdään sitten vanhan ja uuden ero, niin kyllähän tässä uudessa on pitempi jonkun verran. Ja sitten toi toinen piikki onkin sitten jo aika huomattavasti. Ja toi toinen piikki sitten onkin aika huomattavasti jo pitempi. Asennus tapahtuu niin, että jännitteen säätäjä sinne. Ja ei ku sitten ruuvea kiinni. Sitten tähän mä kävin hakemassa uuden pultin. Se maksoi semmoset 20 senttiä, niin nyt saadaan tääkin ruuvi sitten täältä kiinni. Sitten itse kasaus, sehän tapahtuu muuten samalla lailla. Mutta tässä laturissa on toisessa puolella nää tämmöset jokkuosat. Ja näitä on hyvä naputella vähän tonne päin jollain työkalulla, niin saa sen laturin sitten sinne takas paremmin mahtumaan. Hyvä niksi tähän on, että pistätte pari holkkia ja sitten tämän oman ruuvin tai tämän pultin ja kiristelette sitä sitten tänne toiseen suuntaan. Sitten vaan täältä taas ensin laturin pultit kiinni, sitten tän hihnan kiristäjän pultit, ne kolme ruuvia pulttia tonne noin ton letkun takana, ei nyt ihan kameraan saada näkymään, mutta tuolla oli ne kolme pulttia ja kahdessa niissä oli kiinni tää pidikin. Tätä ei välttämättä kaikissa autoissa oo, mutta tässä mun omassa tää vielä on tallella. Sitten tää pieni pultti tonne letkun kiinnittimeen. Sitten seuraavaksi olisi toi hihnan laitto. Mulla se pääsi ikävästi tuolta ihan pohjalta vähän irti. Mut mun kädet ehkä saattaa tästä raosta sen saada sinne laitettua. Ja tosiaan jos teillä nyt sattuu lähtemään se hihna irti, niin tossa noin on kuva, että millä lailla sen siellä kuuluisi olla. Sitten seuraavaksi tänne nää kaksi pulttia. Ja toi nää johdot täältä, tää johtotuli. Toinen johtotuli tuohon jännitteen säätäjään. Ja toinen tuohon ensimmäiseen pulttiin. Toi tuolla noin. Tähän meni eka tosiaan yksi pultti, sit tuli se johto, toinen pultti. Ja sit oli vielä tää hattu kaiken lisäksi tähän päälle. Noin. Ja sit täältä tää johto.
Sitten seuraavana oli tämä kanisteri, ei mitään hajua mikä tää on, en ole automekaanikko. Se pujotettiin tästä tonne väliin ja sit pistettiin tonne toi kiinnike tuolta yhdellä pultilla kiinni. Sitten olisi näiden tämän putken kiinnikkeet ja sen kiinni laitto. Mulla oli myös irti tää putki tästä, se on löysällä ja se pitää kiristää. Ja sitten tohon se levy ja akku kiinni ja sitten alkaa näyttää hyvältä. Takaisin täällä. Tässä vaiheessa mun on varmasti aika kiittää teitä tämän videon katsomisesta. Toivottavasti saitte teidän auton kuntoon ja näin edespäin. Jos täällä on joku, joka ei tilannut kanavaa tai pistänyt videolle likeä, niin nyt on sen aika. Me nähdään tulevaisuudessa seuraavien striimien ja videoiden parissa. Se olisi tältä kertaa. Moi moi!